vaihtoa. Hannova. Noa Vaineella paikka. Saako jalkansa vapaaksi? Saa ja menee hietin lähtee Noa Vaineen laukaus. Vaine. Lähtee laukomaan kauempaa. Ottaa Kimmokeen Rybakovin kannalta ikävästi omista pelaajista. Radetski. Vaine lähtee kokeilemaan kauempaa. Matalautta. Laine tarjoaa oikean jalan vaihtoehtoa. Laineella pikkaista lähtee tämä keskitys etutolaan. Tulee ja sieltä Niko siirtyy tässä ottelussa 1-0 johtoon. Mainion startin peliminuutilla 6. Callum Ward ensimmäistä kertaa tämän ottelun aikana ohitettu. Siinä pääsee Jake Dunwoodin puskemaan. Ottaa vielä jonkin kimmokkeen siinä Wardin edessä, mutta Ward aika hölmistyneenä joutuu. Roha hienosti pallo tätä längeistä Lainelle. Laine laukoo painavasti. Ward tilanteen torjuu. Laine lähtee laukkomaan kauempaa. Kimmokkeen se ottaa. Ward levittelee käsiään ja siinä Laine saa kyllä kohtuuttoman paljon. Paljon näyttäisi jälleen suuntaan kannattaja päädy vastakkaista päädystä niin olevan